Moikka! Tuu munkaan hakee uusin Dan Brown kirjakaupasta. Tänään oli siis julkaisupäivä tuossa uusimmassa Dan Brownin kirjassa ja mun mies halusi sen ehdottomasti heti julkaisupäivänä, joten mä lähdin matkukseen, vaikka ulkona oli ihan järkyttävä ilma. Menin matkukseen sen verran aikaisin, että kirjakauppa ei ollut vielä auki ja kävin tuolla Swap Roomissa. Ja lisäksi mä olisin halunnut käydä kirjojen vaihtopisteellä, mutta se oli ilmeisesti poistunut. Odotellessa kattelin sitten opetusvideoa yhdestä mun AMK-kurssista ja sitten pääsinkin jo kirjakauppaan ja siellä ne Dan Brownit odotteli mua. Ostin tosissaan tämän uusimman Dan Brownin kirjan Salaisuuksien salaisuus, jossa oli tänään julkaisupäivä. Ja olin kuulemma kirjakaupan eka asiakas, joka sai sen käsiinsä. Ulkona oli edelleen ihan järkyttävän märkää, joten mä pakkasin sen kirjan noihin farkkuihin, jotka mä vaihdoin sieltä vaihtopisteeltä. Katsotaan, onko ne hyvät lapselle vai vienkö ne sinne takaisin. Ja tässä on tosissaan ne farkut, mitkä mä sieltä löysin. Ainakin ne on aika pitkät, että täytyy ehkä pikkusen lyhentää. Ihanaa päivää!